on tulla Mellunkylän alueella, niin meillähän on maahanmuuttajia. Se on suurin piirtein puolet ihmisistä, niin se on kyllä myös seuratyössä tärkeä huomioida, että miten saadaan maahanmuuttajat tähän työhön mukaan. Ja se, mikä on ehkä olennaista, että se, että mitä joukkuejohtajat sitten ottaa ne pelaajat ja perheet vastaan, jotka ei tunne suomalaista urheiluseuratoimintaa ja on sitten ehkä kielen kanssa myös ongelmia. Se on ehkä se kaikki tärkein paikka, millä sitten saadaan pelaajat mukaan ja viihtymään seurassa. Joukkueen toiminta tuo mukaan uusia kavereita sekä kehittää kielitaitoa ja se helpottaa tosi paljon kotoutumista. Mä pääsen treenaamaan kavereiden kanssa ja sit mä kehityn ja sit mä tutustun uusiin ihmisiin. Et ei ole enää sitä, että hengäällä vaan ulkona kavereiden kanssa, että pääsee pelailemaan ja nauttii elämästä jalkapallon parissa.